Voidaan tänään tanssia. Never. Say yes. Never. Okei. Okay. Okei. Okay. Aloita. Terve. Vähän. Mä oon tonne päin. Okei. Okay. Siinä. Aloita. Moi, mä oon Ani. Mä olen Tume. Ja tänään me leikitään leikkiä nimeltä... Totuus vai tehtävä? Ota uusiksi. Mä tulen uudestaan. Tässä on vissiin kaksi pilliä. Pilli arvonta. Ota Älä puhu mun päälle. Voidaanko ottaa uudestaan? Sä puhuit mun päälle. Mä puhuin sun päälle. Mää. Moi. Moi, mä olen Jussi. Moi, mä olen Petteri. Et sä oikeesti oo Petteri. En niin, mä huijasin. Mut tän leikin nimi on kuitenkin... Totuus vai tehtävä? Kaksi pilliä. Ja niistä arvotaan. Saatat lyhyemmän nyt. Se taisi joo, mä hävisin. Kumpi lähtee tänään mukaan? Totuus vai tehtävä? Mä otan totuuden. Miten mä jotenkin ollenkaan ihmettelen? Etkö oikeesti? Okei, anna tänne näin. Iiris, kertokaa toisistanne totuus. Eli tää on meille molemmille. Vaikka mä voitin, niin mä joudun silti tekemään jotain. Niin. Onks tää hyvä tehtävä kuitenkin? Eikä ole. Tää on ihan mahtava Aina tehtävä. Minä. No niin, käykö? Käy. No niin, mä kerron Tumesta teille sellaisen totuuden, että Tume ei pysty nukkumaan, jos ei se saa sen päälle sellaista pinkkiä niin kuin pyjamaa, sellaista tavallaan yksiosasta, missä on noita Nasun kuvia nallepuhista. Niin se ei vaan pysty nukkumaan, siinä menee yöunet. Ja tää on totuus Tumesta. Ole hyvä. Ai totuus Anista. Se asuu Itä-Helsingissä. Joku totuus Anista. No siis me oltiin kerran kuvaamassa ja sit mä näin, että Anilla oli housut väärinpäin. Kelaa housut! Kuka pystyy laittamaan housut väärinpäin? Ja sit se vaan oli siinä niinku muina miehinä ja mä en kertonut sille missään vaiheessa, että hei sun jäbä, sulla on housut väärinpäin. Saanut koskaan tietää. Siellä se vaan käveli kaupungilla. Niin. Ei toi oo totta. Sä valehtelet. No okei, mut ei se sunkaan juttu ollut totta. Mikä pinkki pyjama? No okei, mä myönnän. No mitäs nyt? Molemmat hylättiin. Molemmat hylättiin ja silloin kun tehtävä tai totuus hylätään, niin on horrorboxin aika. Eli mitä nyt, siellä on? Täällä on niinku ihan kaikkea. Eli siis tää homma, tää on siis silleen, että jos epäonnistuu tekemään joku tehtävä tai totuuden, niin toinen valkkaa toiselle jotain, mitä sitten syötät boksista. Tehän sit niin. Ei tänä nyt kokonaan apua, voi. Tätä tapasta voi kokonaan voi syödä. Voipas. Täällä on jalopeenoa, ketsuppia. Ota tää nyt aika mieltä, ota tästä näin vähän se. Ota sä tabaskoa sellanen. Sä en kunnon niinku kulaus. Tosta poikki. Ei oo paha, jos sinne on siemen, niin sit sinne ei oo mitään. Syöt sen. Älä purskele vaan nielessä sillä kokonaisella. Älä pure sitä vähän sen. Onks tulista? Maistuu kanalle. Okei, nyt alkaa potkia. Miten mä otan tätä hei? Tästä ei niinku tuu. Anna se tippu. Okei, nyt alkaa tuntua. Tälleen teet. Oikeesti! Aika tulista kyllä. Pakko myöntää. No niin, älä nyt nynnyllä siinä. Älä nyt nynnyllä. Sen sit saa kun valehtelee. Paha saa palkkansa. Tänään me oltiin pahoja. Kyllä.